Ja Serena on ihan supermahtava paikka. Ja täällä on niin monta hyvää vesiliukumäkeä. Mutta seuraavaksi varmaan mennään vähän johonkin muurien vaikuttavaan lämmitelle. Hello! Me annetaan aina läpi, koska läpi on vaan niin mahtavaa, varsinkin kun tulee vesiliukumäkeä. Läpi!
mahtavaa. Nyt me tultiin syömään ja me nyt syödään buffetissa ja täällä on ihan superhyvää ruokaa. No niin. Serenassa on ulkonakin ihan superkiva liukumäki ja nyt mennään kokeilemaan niitä. Tämmöistä liukumäät ja me mennään tämmöisille renkaille ja nää on yhdet mun suosikeista. Nyt me tultiin tällaiseen virtajuttuun ja mua on vähän jännittää, mutta tiedät, että tulee tosi kivaa. Ja siis täällä on tämmönen kiva sininen, joka on vähän leveempi, niin tästä tulee mahtavaa. Ja kommentoikaa, että mikä on teidän lempijuttu täällä Serenassa ja ootteko te käyneet täällä. Ja peukottakaa tämän videon, jos tykkäsitte ja tilatkaa meidän kanavaa ja seuratkaa meitä Instassa. Nähdään!